Tämä video esittelee X-Delphi-ohjelmiston toimintoja fasilitoijan näkökulmasta. Havainnoitavana on Delphoi-metodin tulevaisuutta käsittelevä avoin projekti, eli Delphoi-termein paneeli, jota pääsee oheisesta www-linkistä tai QR-koodista. Ennen tätä videota kannattaa katsella samasta kyselystä tehty video, jossa projektia tarkastellaan panelistin kannalta. Delphoi-metodin tulevaisuutta käsitellään X-Delphissä omana projektinaan, jossa on kaksi sessiota eli kyselyä. Projektitasolla Delphoi-manageri eli projektin fasilitoija kuvaa projektin ja laatii sen kyselyt. Sen lisäksi hän määrittää paneelin jäsenet ja luokittelee heidät asiantuntemuksen ja asianosaisuuden mukaan. Muitakin määrityksiä on mahdollista tehdä, mutta ne piirteet liittyvät menetelmän käytön live-tilanteisiin ja ne esitellään omassa videossaan. Paneelin jäsenet voivat olla fasilitoijia, panelisteja tai AI-botteja. Panelistit ovat aina anonyymejä. Näin on silloinkin, kun heidät kutsutaan tunnistetusti sähköpostiosoitteen kautta. Fasilitoijalla on optio taulukoida panelistit asiantuntijuusmatriisiin, jonka avulla aineistoa on mahdollista tarkastella ja analysoida ryhmittäin. Kun siirrytään projektitasolta sessio- eli kyselytasolle, näkymä muuttuu. Näytön vasempaan ylälaitaan ilmaantuu toiminnallinen kuvakerivi, jossa aktiivisena on joko Edit, Facilitate tai Analyze-tila. Seuraavassa näytössä otetaan käyttöön Edit-tila. Näytön vasemmassa laidassa näkyvät kyselyn yksittäiset kysymykset tai infokalvot, jotka on X-Delphissä ristitty nimellä Canvas. Aktiivisena on kyselyn etusivu, jonka sisältö näkyy vasta Edit-tilassa. Näytön oikeassa laidassa on kunkin Canvasin sisällön määrittely ja sen yläpuolella kyselyn perustila. Kuvan tilanteessa paneeli on aktiivinen, eli panelistit voivat osallistua siihen. Nuolen osoittamasta siirrytään Edit-tilaan. Kun siirrytään Edit-tilaan ensimmäisen Canvasin sisältöä, on mahdollista muokata. Etusivun Canvas koostuu kahdesta näytön osasta, joista toisessa on tekstiä ja toisessa kuva. Oikean laidan määrittelyalueella kuvataan sekä session eli kyselyn sekä yksittäisen Canvasin ominaisuuksia, properties. Kuvassa tarkasteltavan kyselyn parametrit, general, interaction ja look. Hypätään seuraavaan eli ensimmäisen varsinaiseen kysymykseen, joka on kaksidimensionaalista muotoa. Kysymysnäkymä koostuu otsikosta, tekstimuotoisesta kysymyksestä sekä vastausten jakaumamatriisista. Matriisissa näkyvät kulloisetkin vastaukset harmaana pallokuviona sekä niiden keskiluvut mediaani sekä ylä- ja alakvartiili, joita kuvataan värillisillä pisteillä. Jos halutaan muokata kysymystä, on tärkeää muistaa tallentaa eli julkaista publish-painike. Kysymyksillä on useita määrittelyvälilehtiä: general, interaction, look, data, stats. Kuvassa näkyvät data-välilehti ja sen valitut parametrit. Sama kysymys voidaan esittää sekä matriisi- että liukujana muodossa. Tilastolliset keskiluvut valitaan omalla välilehdellään, stats. Usein Delphoissa suositaan samaa kysymystyyppiä läpi kyselyn ja niin tehdään tässäkin. Se nopeuttaa kyselyn laatimista, kun kysymykset kloonataan ja vain tekstiosat muutetaan. Kysymyksen kahdentaminen tapahtuu Canvas-ikonin päällä oikean hiirinäppäimen avulla. Siirrytään seuraavaksi Facilitate ja hetken päästä myös Analyse-tilaan. Sen käyttö aktivoituu, kun Delphoi-prosessi on käynnissä ja paneeliin alkaa kertyä aineistoa. Kunkin kysymyksen rakennetta havainnoidaan Navigate-välilehdellä, joka mahdollistaa myös liikkumisen hierarkkisessa keskustelussa. Kertynyttä aineistoa voi osittaa filter-toiminnon avulla. Käytössä on muitakin ositusmuuttujia kuin asiantuntijuusryhmittely. Fasilitoija voi momentissa merkitä kommenttiaineistota haluamallaan tavalla. Analyysipuolella on käytössä 4 AI-avusteista toimintoa, jotka hyödyntävät generatiivista kielimallia. Yhteenvetojen lisäksi saadaan tunneaineistoa monitoroiva sentimenttianalyysi ja listaus siitä, mitä argumentaatiosta toistaiseksi puuttuu. Delphoi-aineisto on ajettavissa joko kysely- tai kysymyskohtaisesti teksti- tai taulukkomuodossa jatkoanalysoitavaksi.
Lopuksi vielä lyhyt kuvaus nelivaiheisesta prosessista, jolla panelisti kutsutaan osallistumaan paneeliin. Henkilökohtaisen kutsun lisäksi panelisti voidaan johdatella avoimeen paneeliin suoran linkin tai QR-koodin avulla. Tällöin jokainen osallistumiskerta on ainutkertaista. Viimeisessä kuvassa nähdään, missä muodossa kutsu saapuu panelistin sähköpostiin. Erikseen tuotetaan video, jossa keskitytään projektin eli paneelin sekä sen sessioiden eli kyselyiden laadintaan alusta alkaen.